kello, joo nyt numerot vilkkuu, joo. No niin. Tässä on nuoremmille malliksi nyt, kuinka homma hoituu, ja annan yhden juhannusohjeen: älkää ihmisiksi, olkaa varovaisia vesillä ja juokaa kohtuudella. Muuta ohjetta, elämänohjetta ei voi antaa. Ja tervalkaa venettä, niin pää selviää täällä. Vähän huumorilla. Mitä luulet, tarviiko tähän lisää tervaa? Varmaan tarvii. Näytti niin. Täytyy lämmittää lisää, jos panna sitä pellavaöljyä sekaan. Meilläkö se filmaa? Näköjään joo. Joo, anna vaan mennä ihan loppuun asti. Mies työnsä ääressä. Niinpä niin. Tätäkään ei ole tullut tehtyä, niin voi olla semmoinen 30 vuotta aikaa. Se oli aina Hannes-sedän kanssa joka keväinen homma. Silloin se terva sulatettiin semmoisista paakuista, niin tervalevyjä oli. Harri saa nyt toteuttaa kuvaajana itse. Kyllä, välttämättä jos tulisi taloa vähän taustalla. No niin, kyllä. No, nuoret sukupolvet kattelee tätä sitten kuule pitkä, että mitähän ne on tehnyt vuonna 2007. Tää rupee pikkuhiljaa loppumaan. Joo. Näin se homma käy, kun se osaa. Ei ollakaan mitään marjanpoimijoita, vaan tosi miehiä. Ennen oli laivat puuta ja miehet rautaa. Nykyisin on vähän päinvastoin. Urp ekohommissa niin tahtoo olla vähän, minun mielestä nuo ministeriöiden hommatkin on vähän semmosia fruit-hommia. Joo. Hienoja suunnitelmia on paperilla, mutta mikään ei toimi. Joo. Miten pitkään tää kuvaa tätä? No sä voit painaa sitä keskeltä nyt, kyllä se on, mä otan sitä parhaat pätkät sit siitä. Noniin. No niin. Hyvää juhannusta kaikille.